Koso viime videon kommentoineesta olikin sitä mieltä, että tubessa ei saisi olla satojen enkunkielisten top femmakanavien lisäksi myös useampaa suomenkielisiin countdowneihin keskittyvää kanavaa, joilla on vielä kaiken lisäksi aihealueeseen liittyvä nimi, niin on kanava saanut kyllä tosi lämpimän vastaanoto. Mä kiitän suuristoa yli 4000 tilaajaa, niin yhden videon jälkeen teitä on näin huikea määrä, en olisi ikinä osannut odottaa. Tää video on jaettu kahteen osaan, koska video olisi kestänyt yhteen pötköön puoli tuntia, ja kuka jaksaa katsella puolen tunnin videoita. Joten mä päätin jättää kolmen kiehtovimman rikollisen tarinat seuraavaan videoon, joka ilmestyy parin päivän päästä. Eiköhän pistetä video rullaan. Osa katsojista on varmaankin nähnyt legendaarisen suomalaisen elokuvan nimeltä Pahat pojat, mutta tietävätkö kaikki, että elokuva perustuu tositapahtumiin? Listaan siellä viisi pääsee Koistisen veljekset, Leevi, Erkki, Pekka ja Lasse, jotka tunnetaan paremmin nimellä Euran Daltonit. Koististen perhe oli lestadiolainen ja vanhemmat saivatkin 11 lasta. Näistä vuonna 1975 syntynyt Leevi ja kolme nuorta poikaa alkoivat tehdä rikoksia elättääkseen köyhän perheensä. Perheen ongelmat alkoivat jo ennen kuin perheen kuopus syntyi. Lapsia pelottivat ja ahdistivat isän sekavat puheet ja monisteet, joita tämä tehtaili. 1970-luvun lopulla isällä todettiin skitsofreenia ja hän joutui hoitoon mielisairaalaan. Vuonna 1980 isä pääsi pois mielisairaalasta. Asiat eivät kuitenkaan jatkuneet hyvin. Vuonna 1984 isän sairaus lähti jälleen alamäkeen. Hän kieltäytyi menemästä töihin, ellei työpaikka ollut juuri sopiva hänen makuunsa. Hän nukkui päivät pitkät ja luki Raamattua yöt läpensä. Kun isän sairaus oli pahimmillaan, hän irrotti Jakobista tyypselin, sillä hänen mukaansa siitä kulkeutui kuuntelulaitu presidentin linnaan. Jos ruoka oli, isä söi kaiken itse, eikä jättänyt muulle suurperheelle mitään. Lasten katsoessa nälissään hänen syömistään, isä toisti aina samat sanat. Hiirellä hiiren nälkä, norsulla norsun nälkä. Lapset oppivat kuitenkin hankkimaan ruokansa itse kerjäämällä naapurista, käymällä omenavarkaissa, tekemällä pieniä hanttihommia, josta saisi vähän taskurahaa, tai pulloja keräilemällä. Pahimpina päivinä lapset joutuivat tonkimaan ruokansa kaatopaikalta tai syömään eläinten ruokaa. Isä alkoi kohtelemaan lapsiaan väkivaltaisesti. Hän hakkasi lapsiaan jopa sirpillä ilman mitään syytä ja samaan aikaan naureskeli oudosta. Äidin veli sai Koistiset onneksi eroamaan vuonna 1991 ja lapset sekä äiti muuttivat äidin veljen maatilalle. En osaa vastuun lasten huoltajana ja päätti pitää isän loitolla. Isä tosin kävi Enon maatilalla joskus kerjäämässä ruokaa, ja jos Eno ei ollut kotona, pahoinpiteli hän jälleen lapsia. Lapset saivat nyt kumminkin ensimmäistä kertaa kunnolla syödäkseen. Vuonna 1996 sosiaalitoimisto järjesti perheelle talon Mestilästä. Talon vanhassa karjakeittiössä oli nyt poikien punttisaali ja oleskeluhuone. Neljä veljeksistä, Leevi, Erkki, Pekka ja Lasse, alkoivat suunnitella karjakeittiössä nyt ensimmäistä murtovarkauttaan. Nuorimmainen Lasse oli tällöin vasta 15-vuotias. Ensimmäiselle keikalle Erkki ei tullut mukaan, sillä pelkäsi keikan menevän pieleen. Erkki ryhtyi kuitenkin hommiin mukaan, kun tajusi, ettei keikat menneetkään pieleen, ja eivät jäisikään helposti kiinni. Veljekset alkoivat varastaa bensiiniasemien seteliautomaattia kiskomalla ne irti auton koukkuisiltun vaijerin avulla. Poliisi ei osannut aavistaa, että euroa koettelevan rikosaallon takana olisi Koistisen veljekset. Vaikka poliisi olikin usein jututtanut veljeksiä muun muassa autolahurjastelusta tai naapurinen häiriköimisestä, pidettiin heitä kumminkin loppujen lopuksi hyvätapaisina poikina. Veljekset olivat urheilullisia, hyväkuntoisia, eivätkä juoneet tai polttaneet edes tupakkaa. Bensiiniasemien jälkeen pojat murtautuivat muutamaan postiin, kunnes isonperha alkoi janottaa, ja he kiinnostuivat pankeista. 19. joulukuuta 1999 veljekset hakkasivat Meritan konttorin välikattoon reijän tarkoituksena murtautua osuuspankkeen. Reikä johti kuitenkin Meritan lomakevarastoon ja homma meni myttyyn. Samalla keinolla pari päivää myöhemmin pojat murtautuivat joulunpyhinä osuuspankkiin, jonne oli aikaisemminkin tarkoitus mennä. Pojat käyttivät tällä kertaa reijän tekemiseen dynamiittia,
ja veljesten ollessa pankissa hälytys laukasi. Poliisi saapui paikalle, mutta ulkoapäin tilanne näytti kuitenkin rauhalliselta ja poliisi häipyi paikalta samaan aikaan kun Daltonit olivat tyhjentämässä kassakaappeja. Pojat eivät edes tienneet, että hälytys oli lauennut heidän ollessaan sisällä. Lopulta pojat jäivät kiinni ja tunnustivat suuren murtovarkaussarjan. Kiinni jääminen oli kuitenkin pojille helpotus. He tiesivät varastelun olevan väärin, mutta eivät osanneet hillitä itseään. Poliisiin voi luottaa. Suomihan on rankattu maailman vähiten korruptoituneeksi valtioksi, joka nostaakin seuraavan rikollisen täysin uniikkiin ja ennenkuulumattoman luokkaan Suomessa. Mies, joka oli aina poliisia askeleen edellä. Jari Aarnio, Helsingin huumepoliisin entinen päällikkö. Jari Aarnio on tuomittu useista rikoksista. Hän oli Suomen historian pisimmässä tutkintavankeudessa marraskuusta 2013 aina marraskuuhun 2015 asti, epäiltynä useista vakavista rikoksista. Aarnio valmistui poliisikokelaskurssilta vuonna 1979 ja aloitti Helsingin järjestyspoliisina samana vuonna. 2 vuotta myöhemmin hän suoritti poliisimiehistön virkatutkinnon ja siirtyi huumausainerikostutkintaan ja etenikin nopeasti komissaarioksi. Aarnio suoritti poliisialipäällystön virkatutkinnon vuonna 1987 ja hänet valittiin samana vuonna vuoden poliisiksi. Aarnio suoritti poliisipäällystön virkatutkinnon vuonna 1992 ja hänelle myönnettiin poliisin ansioristi 3 vuotta myöhemmin. Aarnio nimitettiin Helsingin huumepoliisin johtoon vuonna 1999. Aarnio hoiti omia sivubisneksiään todennäköisesti koko uransa ajan, sillä hän joutui murhayrityksen kohteeksi jo vuonna 1996 joulukuussa. Hänen kotitalonsa terassille heitettiin käsikranaatilla vahvistettu pommi, jonka Aarnio ehti tehdä vaarattomaksi ennen räjähdystä katkaisemalla palavan sytytyslangan puutarhasaksilla. Ensimmäiset Aarnion kohdistuvat epäilyt tulivat esille vuonna 2007. 2 vuotta myöhemmin Aarnio ja 3 hänen alastaan saivat syytteen virkavelvollisuuden rikkomisesta, mutta Aarnion syytteet hylättiin. Hän kuitenkin siirtyi samana syksynä turvallisuusalan asiantuntijaksi pörssiyhtiö Elisaan. Pölyn laskeuduttua alkuvuodesta 2011 hän palasi jälleen huumausainerikosyksikön päälliköksi. Lokakuussa 2013 Helsingin Sanomat julkaisi haastattelun, jossa helsinkiläinen prostituoitu Saara avautui suhteestaan Aarniolle. Saara kertoi tavanneensa Aarnion ensimmäistä kertaa toistakymmentä vuotta aikaisemmin, kun häntä ja hänen vankilassa ollutta miesystävänsä epäiltiin Aarnion kotiin tehdystä pommi-iskusta. Tästä alkoi 15 vuotta kestänyt tapailu, johon sisältyi seksiä ja erikoista rahaliikennettä. Saara ryhtyi prostituoiduksi Aarnion kehotuksesta. Pian haastattelun julkaisemisen jälkeen Aarnio pidätettiin hänen ollessaan lähdössä kotoaan työpaikalleen Pasilan poliisitaloon ja hänen kotonaan suoritettiin välitön kotietsintä. Aarnio muun muassa vuoti liiviengeläiselle poliisin tietolähteen henkilöllisyyden. Hän vuosi myös tiedon rikollisjärjestölle poliisin käyttämästä peitetoiminnasta. Aarnion ollessa huumepoliisin johdossa hän tiesi kaiken poliisin liikkeestä. Hän organisoi todennäköisesti 10 miljoonien huumekaupat salakuljetuksia myöten, jääden kiinni ainoastaan 1,3 miljoonasta eurosta, joka oli peräisin huumekaupasta. Toukokuussa 2014 Aarnion talon rakennustyömaalta löytyi 65 000 euron rahakätkö. Aarnio on myöntänyt, että hänellä on ollut käytössään 447 000 euroa pimeää käteisrahaa. Rahan hän kertoo saaneensa suomalaiselta miljonääriltä vuonna 2002, autettuaan tätä turvajärjestelyssä, parituksessa ja muissa hämäräbisneksissä. Liikemies on kuollut ja rahat maksettiin Aarnion mukaan käteisenä. Aarnio toimi yhdessä United Brotherhood-jengin johtohahmona pidetyn rikollispomo Keijo Vilhusen kanssa salakuljettaen hasista sekä kovia huumeita Suomen muun muassa tynnyreissä. Aarnio häiritsi huumepoliisin työtä kertomalla rikolliselle, mitä poliisi tietää ja missä poliisi milloinkin liikkuu. Tynnyrijutussa on kyse huumeiden salakuljetuksesta. Hollannista salakuljetettiin Suomeen liki 1 000 kiloa hasista sinisissä peltitynnyreissä. Poliisi vangitsi 3. osapuolen liittyen huumeiden salakuljetukseen ja mies lavertelikin Aarniosta. Aarnion epäillään ollaan vastuussa 1 000 hasiskilon salakuljetuksesta Hollannista Suomeen. Aarnio kehotti 2 More-jengiläistä käräyttäjämiehen asianajajan toimistolla syksyllä 2012. More muuten on lyhenne sanosta, me olemme rikollisten eliittiä. Jengiläiset ilmoittivat, että miehestä tehdään perätön insestisyytös ja perhe tapetaan, mikäli hän ei muuta esitutkinnassa antamansa kertomusta.
Samanaikaisesti Arnion johtama Helsingin huumepoliisi siirsi Pasilan poliisivankilasta United Brotherhood-jengin jäsenen Vantaan vankilaan miehen naapuriselliin. Syyttäjän mukaan tarkoituksen oli tehostaa uhkausta. Myöhemmin mies muuttikin tynnyrjutun esitutkinnassa antamia lausuntoja huomattavasti Arnion hyväksi. Jari Arnio tuomittiin törkeistä huume- ja virkarikoksista yhteensä 10 vuoden ehdottomaan vankeuteen. Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.